Morjesta. Tuossa jo edellisellä videolla vähän mainitsin, että Pipestcare niin oli yhteydessä ja kysyi, että haluaisinko me koa ajaa niitten jonkun toisen pyörämalli kuin edellisellä tai aiemmalla videolla oli silloin se Lankeleisi. Ja me sitten sanoin, että voisi ottaa semmoisen niinku edullisen täysjousto läskipyörän, sähköpyörän. Että mut on kiinnostanut tää, että minkälaisen pyörä tavallaan, kun näitäkin on tosi edullisia tällaisia niinku täysjousto ja läski ja sähköpyöriä, niin et mikä tästä tekee sit niin niinku halvan, että minkä takia tää on niin paljon halvempi, edullisempi kuin sitten nämä pyörät, mihin ollaan totuttu, nämä valtamerkit. Ja ne laittoi mulle tällaisen Vakole-merkki, se CO26 mallilta. Katsotaan tossa videon loppupuolella, miten tuo kasaushomma meni. Mä laitan tuohon linkin tuohon videokuvauskenttään. Eli jos puhelimella katsot, niin siinä on se lisää ja kolme pistettä, niin siitä aukeaa lisätietoja videosta tuossa videon alapuolella. Niin siellä on linkki, voi käydä katsoa paljon tällainen maksaa. Ja vähän tarkempia speksejä, mitä tässä saattaa nyt videolla jäädä mainitsematta. Mutta tää on siis oikeesti niin alumiini runkone, ihan tällainen asiallinen hitsausjälki täällä näin. Vaikuttaa ihan niinku siis kaikin puoli tällaiselta niinku käypäiseltä tuotteelta. Ja sitten tässä on tämmönen linkosto. Tässä ei varmaankaan mitään laakereita oo, että ne on ihan niinku läpipulttisysteemillä. Ja sitten en tiedä minkälainen tällainen niinku tuo takajousi tossa on. Tossa ei ole mitään jäykkyyssäätöä, se on kohtuun napakka. Tää on tarkoitettu sellainen, että tää sopii vissiin aika niinku painavellekin kuskille, niin tuo ei ole mikään semmonen kauhean pehmeä tuo takajousi. Mutta tossa noin mitä nyt tuo vähän testailun, niin ihan huomattava paljon mukavampi ajaa kuin sitten ilman tai niinku jäykkäperäinen runko. Joo, tässä on tää käsikaasu, niin tää on hyvä sellainen, kun lähtee ylämäkeen iso vaihe päällä tai vaikka liikennevaloista, niin täällä voi potkaista tän liikkeelle. Sitten vaan lähtee polkemaan, niin sit se avustaa, kun polkee samalla. Joo, tää on vähän pehmeämpi kyyti kuin siinä Lankeleisissa, vaikka tää on halvempi pyörä. Ehkä tuo takajousitus tekee sen. Ja sitten tää on muutenkin sellainen niinku... Onks tuo etujousitus ehkä hiukan pehmeämpi kuin siinä edellisessä Lankeleisissa? Ajoasento, niin tää ei oo ehkä ihan yhtä semmonen niinku pysty. Tää on vähän enemmän niinku normaali maastopyörä ajoasento tässä. Mut silti tää on kuitenkin niin vähän enempi vois sanoa tällainen niinku retkipyörä. Retkipyörässä on tällainen tää ajoasento. Et selkä on vähän pystymässä ja satulahan tässä on ihan yhtä hyvä. Semmonen niinku tosi pehmeä. Et jos vertaa mihin tahansa maastopyöräsatulaan, niin tää on niinku ihan toista luokkaa. Joo, tässä on 750 wattinen tuo moottori. Se on varmaan aika sama teho, mitä tuo siinä tunturissa tuo Shimano EP8, niin se piikkiteho. Tää tosiaan niin tuo akku tossa, niin se on 768 wattituntia. Tästä on ilmoitettu tuo toimintasäde niin 65-75 kilometriä.
Että se varmaan useimmille riittää. Me tuli tänne tällaiselle hiekkatielle testaamaan tätä jousitusta ja sitten just näitä läskirenkaita ja tätä kokonaisuutta. Niin, tää on täällä tällainen, näin kun tässä on kuoppia ja tää on just sulanut tää tie, niin kun nää lumeet jäät pois tästä. Niin tää on ehkä täällä niinku eniten kotona tällaiselle hiekkateillä. Siis tottakai tää on mukava ajaa asfaltilla, mut siinä menee vähän tuo jousitusominaisuudet vaan hukkaa, jos ajaa pelkästään asfaltilla. Tosta saa ton etujousituksen saa lukkoa, mut me en tiedä mitään hyötyä siitä on tällaisessa niinku sähköpyörässä. Koska eikö se lukitus on vähän niinku jos luomupyörällä tietyissä tilanteissa, niin saa paremmin voimaa välitettyä tiehen, kun lukitsee nuo jousituksen, mutta ei tässä on mitään niinku hyötyä siitä. Tuo takaiskari, niin se on sellainen, että se niinku nielee isommat töyssyt kyllä ihan hyvin, että se koko ajan tuo jousitus elää tässä niin kuin ajaessa. Tässä on samanlainen tuo vaihteisto tai tuo voimasiirtoidea, eli siellä on napamoottori ja voimako ei mene tuosta niin kuin ketjun ja vaihteiston kautta takarenkaalle niin kuin keskimoottorisessa. Niin tuo sinällään niinku hyvä, että se ei rasita voimasiirtoa ja tässä on tommonen Shimanon niinku edullinen vaihteisto. Mut se tällaisessa niinku sovellutuksessa niin se kyllä toimii ihan hyvin, se siis riittää oikein hyvin tällaiseen käyttöön. Että tällaisessa jos on niinku napamoottori ja sit sinne laittaisi joku kalliin vaihtaja ja rataspakaan, niin se olisi vähän sama kuin ampus kärpästä tykillä, että sitten ei ole vastaavaa hyötyä. Ja sitten kun tää pyörä, niin tää on niinku tämmönen retkipyörä. Tää on tehty niinku ihan selkeästi tähän, että voi niinku katella maisemia ja ei sinällään tarvii keskittyä tähän pyörään ja polkemiseen. Harmiko vähän tuuleen, en tiedä kuuluuks minun puheet tässä kovassa tuulessa. Minulla on tossa mikrofonissa, niin siinä on tommonen pien kohinan vaimennin, mutta tässä pystyy kanssa, niin tosta kun painaa plussaa ja miinusta yhtä aikaa, niin pääsee tällaiseen valikkoon, mistä voi sitten valita. Täällä on erilaisia säätöjä, niin täällä on tuon kutoskohta, niin tossa on tuo nopeusrajoitus. Niin tää on oletuksena 25 kilometriä tunnissa, mikä on niinku tämmönen laillinen. Mutta tätä pystyy täältä näin muuttaa täältä salavalikosta. Että tuonne voi laittaa jotain muuta. Ja me sääditän nyt tuohon 4-5, niin kokeillaan taas vähän kulkua, että pääseekö tällä niin 4-5. Riittääkö potku moottorissa. Niin tässä on tosiaan täällä näin, niin tuolla on i-kirjain, sillä voi vaihtaa näitä näytön siellä on maksimi niinku nopeuttaa ajomatkaa. 6,6 kilometriä on nyt tullut testilenkkiä. Ja sit tuolla on valonappi, tossa on virtanappi ja sit on avustusteho. Ja täällä oli tosiaan sitten tuo äänimerkki. Tuolla. Sitten testataan tässä on kova tuuli nyt tuolta pellolta tuulee tosi kovaa vastaan. Testataan saadaanko me 4-5 mittari. Siitä lähtee. Se on 40. Ja 4-5. Tää tuntuu yhtä nopealta kuin se lankeleisi, mikä oli 1000-wattinen. Tää menee ylämäkeen melkein 4-5.
ilman polkemista. Tää koko ajan loivaa nousuu. Tää ottaa kyllä ihan käsikaasulla pelkästään ilman polkemista, niin sen 4-5. Mä en tiedä kuinka vaan tää kulkis, varmaan 50. Niinku... En tiedä mikä tässä on, että tää tuntuu nopeammalta kuin se 1000-wattinen lankeleisi. Mutta me tuli käymään tällainen, tossa toi tosi korkea mäki ja nousee tonne ylös. Joskus Mönkijällä ajellut tuolla nyt päällä. Niin tota, kokeillaan, että miten tää niinku vääntää, kun toi tonne alennusvaihteellinen moottori. Niin vääntääkö se, jos ajaa tollaista vähän niinku hitaampaa nopeutta sitten, niin jaksaako se mennä tonne ylös. Katotaan. Joo, kyllä tää näköjään nousee. On kyllä, uskomaton. Täällä on istutettu puita. Pitää varoa. Oho. Aika huima. Siis täällä joo pääsis kyllä, niin periaatteessa niin täällä voisi käydä jossain, kun näitä on näitä retkeilyreittejä, missä on isoja nousuja johonkin näköalan paikoille, niin täällä pääsis kyllä kaikki nuo mäet ylös. Siellä on tosi jyrkkiä jossain paikoissa, niin noissa retkeilyreiteillä, niin ihan hyvin voisi lähteä tän kanssa. No niin, rummutellaan sitten alas täältä näin. Wow. Tää ei niinku kolise eikä rämise, tää pyörä yhtä. Oi että. Joo, se oli kyllä. Kerta kaikkiaan mukava. Tää on niinku monikäyttö. Jos tulee mieleen tällaiset retkeilyreitit, vähän vaikeammat niinku tällaiset polut. Voisi ihan hyvin lähteä tän kanssa ja tässä on nämä jarrut, niin nämä on 180 milliset. Siis nämä on ihan sellainen hyvät, että kyllä tosta niinku kahvasta niin saa renkaan lukkoa. Ei ole mitkään niinku supertehokkaat, mutta ei kyllä yhtään oikeastaan tehokkaammatkaan tarvitsisi olla. Ja sitten tuo aika tehokas tuo ajovalo, sitten löytyy takavalo. Ja mitäs muuta, satula on mukava. Nää käyttökytkimet, nää on ihan laadukkaa oloset tässä. Mä en sit tiiä, että minkälainen tää on niinku pitkässä juoksussa, että tuleeko tässä niinku jossain vaiheessa sitten jotakin yllättäviä vikoja tai muuta, mutta nää kaikki ainakin niinku siis laakerit, pultit, kaikki vaihteistot, nää varaosat, niin nää löytyy kyllä ihan niinku jokaisesta varmaan niinku Piltemaan hyllystä. Et siinä suhteessa ei kyllä tarvii niinku pelätä, jos tällaiseen päätät hankkia. Ja siinä on tosiaan linkki tossa. Ja siinä on alennuskoodi. Et jos haluat tukea vähän kanavatoimintaa, niin mene ton linkin kautta, jos päätät tilata tän ja saat pienen alennuksen. Katsotaan sit seuraavaksi nyt tää, miten tää kasaushomma tässä eteni. Johas. Sitten taas tota nippusideet tarkot. Näitä on ihan yhtä paljon näyttää olevan kuin siinä oli siinä edellisessäkin lankeleisissä. Joo, oli siinä aikamoinen purkaminen tässä taas. Se on paljon tota nippusiteitä ja pakkausmateriaali, kun matkustaa pitkän matkan. Aika lailla valmiilta näyttää, mutta jotainhan täällä on paketteihin vielä laitettu, että tässä on tällaisia laatikoita tuli mukana. Tää isoin näistä, niin otas zooma taas vähän noin. Vaikuttaa tota, että onkohan täällä tuo akku. Tää on ainakin sen kokoinen. Joo, akkuhan siellä oli. Siinä on tota CE-merkintä, kun jotkut on sitä kysely, että onko näissä Five Best Care -pyörissä, niin näyttää olevan
Tossa on joku nappi. Aa, tää näyttää joo tonne, että paljon siellä on niinku virta. Tossa on latausportti. Latuuri. Tää on 3 ampeeria. Sitten siellä oli tollaset metallipolkimet. Sitten on puhelinteline ja jotain metallisia tommosia kiinnikkeitä. Sitten siellä oli taas työkaluja. Sitten on ajovalo, tää on tämmönen projektoriumpio. Ja tuolla oli sitten etujarrulevy, etuakseli, lokareita. Ja tässä on tällainen kangaslaukku. Tää on niinku tän saa tuohon pyörän runkoon tai tankoon kiinni. Ja täällä sisällä, niin tää on tällainen niinku tavallaan mukaan otettava setti. Eli tossa on paikkavehkeet renkaan paikkausta varten. Sitten on tommonen monitoimityökalu, missä on kaikki pyörää oleelliset. Sitten on tommonen monitoimi, kiintoavainta, mihin on nähnyt. Tässä on niinku joka suuntaa kaiken maailman koot. Tää on joku ihan uusi tuttavuus kyllä minulle. Ja sitten pumppu. Tässä pumpussa, niin tää on niinku pyöränventtiili, mutta täällä on sitten autonventtiili. Koska tässähän on tässä renkaas itsessään, niin nämä on niinku noilla autonventtiileillä nuo renkaat. Niin. Tää on ihan kätevä. Tää voi heittää niinku reppuun mukaan. Sitten oli vielä tää yksi laatikko, niin täällä oli peilit. Onks nää jossain maassa niinku, pitääks tällaisessa sähköpyörässä olla peilit? Vai miksi nää on täällä mukana? En me ainakaan laita näitä paikalleen. Laitetaan tää jarrulevy ekana paikalleen tähän. Tää on vähän tää on vähän paksumpi tää levy, kun mulla on ollut aikaisemmissa pyörissä. Tää on varmaan vastaava, mikä tossa on tossa pösöskootterissa niinku. Painoa tuo lisää, mutta ei se nyt haittaa, että se on niinku tukeva. Tää on tietysti raskas pyöräkin, kun iso akku ja tuo moottori vähän isompi. Sitten tässä on tää läpiakseli. Tää on tällaisella pikalinkulla tää akseli. Tässä on varmaan kuljetusta varten tällainen kierretanko, mikä pitää ton etuhaarukan, että se ei väänny, ei pääse vääntymään. Kiristellään seuraavaksi tää tanko tähän paikalle. Tuo ohjaan kannatinhan oli valmiina siinä. Mutta tanko on niinku kuljetussyistä luonnollisesti irtaalla. Tätä mä en tajua, että minkä takia tässä tuli 2 lokaarit mukana, kun tuolla on takalokaari paikallaan. Tuossa on niinku taka- ja etulokaari ja sitten tuossa on menossa toinen etulokaari paikalleen. Et mikä funktio noilla? No, parempi se on, että on liikaa lokareita kuin liian vähän. Samaapa tuo. Siinä on johtoliitin siihen etuvalolle valmiina. Laitetaan sitten vielä polkimet. Näissäkin on merkattu R ja L, että kumpi tulee kummalle puolelle. Nämä on tällaiset alumiiniset flättipolkimet. Laitetaan vielä akku paikalle. Naks, se naksahti sinne ja tossa on virtakytkin. Nyt siellä on virrat päällä. Nyt täällä pitäisi sitten näkyä. Joo, tuo näyttää ton varaustason tuolla ja sitten se näkyy varmasti tossa näytöllä kanssa.
No niin, se on testilenkki heitetty ja jos ei ole sellainen väli, että paljon se pyörä maksaa, niin kyllä silloin kannattaa vaikka ostaa esimerkiksi niin tää Tunturi E-Max Full Fatti tai mikä vaan tämmönen niinku merkkipyörä. Mut sitten mun mielestä tää on kyllä sellainen, että kyllä tää tarjoaa aika hyvin vastinetta rahalle, että jos ajattelee, että tää hinta on alle 1,5 tonnia, niin ei mitenkään saa niinku mitään sillä rahalla oikein. Niin tää kuitenkin niin on tää kivempi mun mielestä ajaa siis sellainen mukavuudeltaan paljon parempi ajaa kuin joku tommonen niinku oikee merkki maastopyörä. Et ne on vähän semmosia enempä niinku hampaat irvessä ajettavia, mutta onhan ne sit laadukkaita ja pääsee paljon haastavampiin paikkoihin. Mutta kiitos kun kattelit tän videon ja pistä kanava tilaukseen ja paina yläpeukkuun, jos tykkäsit videosta. Mulla tulee tohon mönkiään niin lisää varusteita. Mie ostin siihen yhden mielenkiintoisen semmosen, mitä on aina vähän haaveillut, niin sen nyt tilasin. Niin seuraava video todennäköisesti siitä. Vähän tulee semmoista elektroniikkahommelia tonne. Mutta palataan seuraavan videolla asiaan. Ei muuta kuin morjes.